No terve, terve, sehän on timppaseita täältä jälleen kerran GTA 4 parista. Energy ei ole paljon ollenkaan. Ja nyt pitää lähteä sitten äkkiä karkuun, kun poliisi sitä tulee taas heti meikäläistä katsomaan. Hyvää päivää, herra iso setä. Ja sit lähdetään katsoa, tai ei, tämä varmaan lähdetään tekemään. Ai, mutta mehän voitais käydä katsoa siellä baarissakin kyllä. Siellä internetkahveessa, että tota noin, oiskohan sieltä se uusi tehtäväkin tullu jo. Wouch! Sitten kun mä katson tätä karttaa, niin meni vähän tolleen pieleen. Tuolla on joku tollanen. Pium! Hei, pedei kaveri! Mites teillä menee? Meikäläisellä menee aivan mahtavasti tänään. Tuollahan toi e-sälli onkin jo ihan hollilla. Varmaan käännetään. No siis sanon, että käännetään, mutta eihän tää kaveri halua oikein kääntää tätä autoa nyt jostain kumman syystä. Ilkeitä autoja meikäläisillä ja silleen. Mutta tossa se on ihan vieressä toi tehtävä. Oh, meni vähän liikaa hetki pieni vielä. Ja sinne näin. Päästiin eroon poliiseista ja seuraava tehtävä. Blow your cover! Joo, lähetään sinne Kessetseri Streetille jo. No menetkö pois tieltä? Kaveri oli viisas ja lähti. Dodge. Toi kaveri kuulemma omistaa tän kaupungin. Aika kova sälli. Pitää olla ton kaveri kyllä sitten tosiaankin. Niin meikäläinenkin pääsee sitten hyviin piireihin videoon viimein. Se meni läheltä. Wow, aivan, ei vitsi. No. Ai, ulos sieltä, kiitos. Hyvin kelluu tää auto. No niin, lähetäänpä sitten. Meni pikkasen pieleen toi. No, ylös! Siellä on poliisi siellä toivottomasti tuolla ylhäällä. Ei hyvä juttu ollenkaan. Oh, sieltä tulee poliisiauto tänne. Hei, mä tarvitsen sen auton! I need your car now! Get out! Ylös ja sitten äkkiä sisään! Tule nyt sieltä läski, Mooses! Ei jumalaude! Toi jäi tonne noin! Tuut sä sieltä! Tule nyt tänne näin! Mene sisään, please! Mene nyt sisään! Etkö sä nyt pääse sitä sisään? Tule nyt tänne näin! Ei hyvänen aika, mikä sälli! Tule nyt tänne autoon! Tule nyt! Ei jumalaude, kaveri ei osaa kiivetä tosta yli. Mitä mä nyt teen? Mitä mä sen tuolta noin pääsen pelastamaan? No täällä on hei tällainen. Tule nyt tänne näin sieltä. Vauhti. Mitä sä siellä vielä venoot? Ei hyvänen aika, jää nyt siihenkin. No mitä sä nyt siellä oikein vedät jotain spesiaalijuttuja? No niin, sit mennään. Joku ammuskelee tuolla edessä. Vaan karkuun äkkiä. Oli kyllä niin tuskanen sälli taas tossa noin. En kyllä ymmärrä. Minnekö me oltiin menossa? Nyt pitää vissiin vaan päästä kytistä karkuun ja saada se seuraava paikka tähän. Mutta näinhän tää kävi. Kytätiä tonne ja me ollaan täällä. Hitto kun ajo autoa. Kolari. Ollaan taas kusessa. Mentiin uudestaan siitä samasta tullipaikasta. Ja nyt täällä on sitten miljoona kyttää jälleen kerran perässä. Vaan me päästään niistä eroon, ei mitään ongelmaa. On tuolla edessä poliisisetiä. Okei, ollaan taas myös väärään suuntaan. No menkää nyt siitä poikke! Mitä te rupeette nyt riauhää? Ala mennä siitä, noni! Ja sinä! No joo, jatketaan matkaa. Rauhassa mennään. Auto vähän savuu tässä, ei mitään hätää. Vaan äkkiä karku. Näkyy sitten siellä loppupaikassa.
Täällä ollaan perillä. Playboy paikka. Alright, teemme mennään kolmanteen kerrokseen. Halutaankohan me täällä telottaa kaikki. Ooo, haulikko sieltä, kiitos. Hoitaa tällainen mukaan. Luultavasti me siis tarvitaan vähän fire poweri. Okei, okay, get out. Get out. Kova sälli, ei pelkää ollenkaan. Hups. Jaa, se vaan lähti menee. Otetaan tosta auto. Eli me ollaan viemässä tätä sälliä nyt jonnekin paikkaan. Tapaamaan Johnny Boyta. No eikö tää auto toimi ihan tää auto? No niin. Mitä minäkin, että kyllähän tää pitää toimi. Oi, oi, oi! No se olikin no ei jes. Oikein päinhän tää vielä meni. Aivan mahtavaa. Tällä autolla kyllä tulee varmaan olemaan erittäin hauskaa tässä matkan varrella. Eli ajellaan nyt sitten. Mä luulen, että mä päätkin vaan kaikki parhaat palat tästä ajoreissusta ja tota muuten. Muuten vaan klips, klips, klips ja silleen. Tästä näin vähän rommutellaan kavereitten autoja. Kun en osaa ajaa tätä keskikaista ja on vähän ottanut tässä jotain vähän miestä väkevämpää, niin ei homma oikein toimi. Ta-da-ta-da! Ouch! Oppista keikkaa. Mitäs se nyt silleen meni? Lähti vähän väärään suuntaan tää riehuminen. Mä vaan jostain syystä tuli semmonen fiilis, että on pakko käydä kokeilemaan, että miltä toi tuntuu, jos sieltä hyppää tolleen alas. Ja nyt meidän pakko mennä takaisin sinne ylös, mistä sinne nyt sitten pää. Tuostahan sinne pääsee, joo hyvä. Meitä on näyttävästi takaovi lähtenyt kiittää. Ei halunnut jäädä meidän messiin. Käännäpä nyt sitä autoa. Come on, no siitä niin pitää mennä tuolla. Yes, vielä oikein päin. Käännetäänpä sitä autoa nyt. Noin ja tänne näin. Aika varma, että tästä pääsee tonne. Joo, pääsee ylös. Vaikka toi nyt sanoo, että pitää toiseen suuntaan mennä. Kulje, kulje paska kasa. Näin ollaan oikealla reitillä jälleen kerran. Tää on kyllä hieno silta, täytyy sanoa aivan upea. Mä haluaisin oikeassakin elämässä joskus käydä katsoa tätä siltaa. Se tuli meikään kaistalle, hei! Ylitten paa siitä. Aivan mahtava auto tää. Tällä vetäs ei oikein kunnolla kavereita. Tosta yli. Ui, no ei lähtenyt yli valkastava. Ui, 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 ui. Oikein päin. Kärkärkärkär, yes! Aivan mahtavaa. Toivottavasti tää ei räjähdä käsi tää auto. Tää näyttää nyt savuvaijon siihen malliin, että ai. Ei punaisia päin! Ei. Voi hyvänen aika, kun mentiin punaisia päin. Muistakaa lapset sitten, kun ajelette niitä autojanne, että ei mennä punaisia päin. Ainoastaan keltaisilla. Mitä tietenkin vihreillä. Ai, kun ei tää pysy kaistallakaan tää auto. Come on! Liikku. Menikö moottori paskaksi? No voi paska, kun meni moottori. Tämä nytte. I need your car! Stop! Stop! Get out, please! Tarvitaan sun autos. Joo. Olen hyvin pahoillani, palautan tän sitten ihan kunnossa myöhemmässä elämän tilanteessa. Ja mehän ollaankin melkein jo perillä tossa. No oltais voitu melkein kävelläkin, mutta olihan se auto nyt pakko saada. No mitäs sitten? Ollaan menossa kolmanteen kerrokseen kattelemaan, että what's up? Yes. Blow your cover. Hey, you ready? Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive. Let's go. Yeah, let's do this. All right, come on. Tämä nyt oikein tehdään. Let's do it. Hey. Ah. Guess we'll
what's going on? No, varmaan myydään täällä vähän kokkoa. Let's do it, let's do it. Yeah, let's do it. Vaja, big Eli. How weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right? You ain't right, friend. No, come on, let's get out of here. LCPD! Oi, mitä hittoa? Ne oli kyttiä. Voi paska. No mene nyt sit. Mitä tää nyt jumittaa tuossa ito seinä? Noniin. Toinen sä oli, hä? Dori! Oliko siellä vielä joku? Missä? Missä ne muut kytät on? Eikö siellä ollut enemmänkin niitä? Ei täällä kyllä näytä olevan ketään. Aivan mahtava sänky täällä. Ja upeita piirustuksia. Onkohan täällä joku lapsi ollut vai? Onkohan joku jätkä ollut vaan vähän lapsellinen? Hei, toi on kyllä hieno, täytyy sanoa. Täytyy painaa tosta F12, jos vaikka tulisi tästä näin screenshottia tonne. Oho, siellä on ihan chickenä noita punaisia vielä. No, mitä ne nyt lataa, perkele? Pittu! Ajellaan taas tällä hirmu autolla täällä vedetä kaikkia vähän turpaa ja silleen poikkipäin. Tosta noin vähän takakulma. No, oi kun ei osunut takakulma. Älä mitään hittoa täällä nyt tapahtuu. Autohan lähti ihan. Tuolla on taas toi tullipoika kohta edessä. Katsotaan mitä kivaa tällä kertaa keksitään. Oi. Toi oli mahtava. Aivan mahtava, aivan upeeta. Kertokaas muuten katsojat, rakkaat katsojat, että haluatteko te mieluummin tota noin webcamilla vai ilman? Kun mä en oo nyt sitten pariin kertaa laistanut ollenkaan webcamia. En mä tiedä miksi. Ei oo vaan jaksanut viritellä. Tai jotain. Näin me lähettiin nyt sitten tuosta läpi. Älä nyt ammu niitä! Tulee vielä lisää poliisita, jos ammuskeet tolla tavalla. Mennään kahdella renkaalla tossa noin. Poliisit edessä! No! Oi. Kaverin auto lähti ihan paska. No niin, seuraava poliisi setä siellä. Aivan mahtavaa! Tuntuu niin hyvältä iskeä päin näköön noita no sele sieltä, niin olisiko kannattanut käyttää turvavyötä, niin muistakaa lapset sitten, kun ajelette niitä autoja, että käytätte aina turvavyötä, koska muuten ei koskaan tiedä, mistä sä löydät itse kolarin jälkeen. No niin, jatkuu täältä näin. Ollaan nyt just sopivasti pistämässä porukkaa turpaan täällä. Näin lähti, nää sällit alas. Saisikohan niiltä jotain kunnon tykkää, ei varmaan. Sieltä on tulossa nyt siis suotit ylös jostain suunnasta. Mistä ne on tulossa, en tiedä. Pitäisikö meidän niinku lähteä täältä nyt menee vai mitä hittoa? Varmaan meidän olisi kyllä hyvä. Ottis mä nyt toisen? Joo, nyt mulla on tämmönen vähän kovemman luokan haulikko vissiin. Älkää ruvetko riehuu, hyvät sällit. Se putos siihen. Toinen sälli on vielä ylhäällä. Näin, no. Montako kertaa sua pitää lasauttaa, että putuaa? Noniin. Onks näillä joku vielä parempi ase vähän? Mitä siellä olisi tarjolla? No. Ai tossa olisi tollanen. En mä tätä asetta ollut. Mä haluan vaihtaa tän vaikka mieluummin. Eikö mitä hittoo? Minkä sä aseet sä vaihdot muuta pois? Mitä hittoo? Eikö se vaan tuli joo? No hyvä. Mitä meidän nyt pitäisi tehdä? Minne suuntaan me ollaan oikein menossa? I'm bleeding out here. Call 911, get help fast. One of us got... Mä rupeen riehuu tolla. Mitä toi pääsiäis tänne ylös? Mä luulen, että mun pitää vaan telotella näitä sällejä täällä. Kunnes tota noin toi tulee perässä aina. Ei se on aina hyvin suojattu paikassa, tai no nyt ei ollut. Ei, lata! Se ampunut meikäläistä, kun sulla oli tilaisuus.
Perseeseen vaan turpaa. Eikö siis perseeseen. Taas tostakin. On niin hienon näköisiä juttuja tossa seinällä, että pakko ottaa noita screenshotteja. Siellä on vielä yksi sälli, hä? Tupeet sä meille, hä? Tupeet, hä? Oi, oi, täältä saa lisää kivoja juttuja. Tuommoinen. Oh-oh. Oh no, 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 no. Nouse. Nouse. Miksei toi mun... auttaa mua toi mun kaverini. Paskaa! Entä nyt pääsikö sinne? Kulma! Oh shut up! Kuka tässä nyt tekee kaikki hommat muutenkin, hä? Minähän se teen kaikki hommat täällä. No, mitä sä nyt juokset, miten sattuu taas? Oh my gosh! Mennäänkö me alas? Alrighty then. Lähetään menee. Chillitään tässä näin vaan. Okei, me mennään ihan chillisti täällä vaan. Ei ole mihinkään mikään kiire. Onks vielä joku jossain? Tänne vaan, hyvät herrat, niin kyllä teille kaikille luotia löytyy. No missä ne nyt on? Pitääkö meidän nyt? Ho! Stay out! Okay. Oh yes, tällainen on just sopivasti tässä nää. Venaamas meitä. Täällä lähetään. No niin, äkki sisä. Kiitos! Sit mennään ja äkkiä karku. No se melkopteri nyt messis, mikä on helvatu huono juttu. Mä en tiedä yhtään, miten me saadaan kopteri pois perästä. Tässä menee jonnekin turvapaikkaa. Ehkä tää tästä. Asshole. Olisiko mieluummin pitänyt ottaa se pärrä? No en tiedä, tällä ainakin pääsee eteenpäin. Hei, tuolla on lentokenttä jossain lähellä. Voitais mennä katsoa sinne. Mitä sä nyt sille autolla yrität tulla tien eteen? Ei mulla on rekka, et sä taju. Ei kannata tulla pikkuautolla eteen. Kopteri on jäänyt tuonne aika paljon taaemmas. Mikä on aika hyvä juttu tietenkin. Hitto, nyt lähtee handus tääkin auto. Ei hyvä. Eikäpä tilaa, hyvät herrat. Tai naiset, ketä siellä sitten ajaakin auto. Mitä te pysäytätte mua, hitto? Menkää pois! Siviiliuhreja tulee paljon kyllä tässä matkassa. Mutta kun tää ei kulje mihinkään tää hidas paska. Meidän pitäis päästä eroon noista kitistä. Ei ois pitänyt lähteä ammuskelemaan niitä sillä tavalla kun ammuskeltiin. Mä luulen vähän, ettei noin kytät jää kyllä kauhean hyvään kuntoon sen jälkeen, kun ne vetelee auton kanssa tuohon eteen. Ei se ei totunut. Heitti vähän, että olen hassusti tuosta ohi. Heittäkää muuten niitä kommentteja, että mitä te haluaisitte nähdä mun tekevän täällä GTA:ssa muuta kuin näitä tehtäviä. Miten niinku te haluatte mun sekoilevan täällä? Eikö tässä ole jo aika paljon sekoilu, kun vedetään autolla miten sattuu ja tuotaan täällä kaikki ihmiset tulee eteen. Pitäis pitää multiplayeriinkin päästä kyllä pelaamaan joo. Mutta noin mulle ei tosiaan ole kaveria sinne multiplayeriin, kun ei se Janski on viime aikana jaksanut viitsi nyt tulla pelailemaan. Ei hyvä niin aika siis, ei meillä ole mitään chanssiä tällä paskalla autolla päästä eroon noista. No on tos noin ihan peesissä on perkulla. Ne hittoon mä nyt meen. Pitäis löytää joku silta, minkä alle mennä turvaa. Telottaa vaan kaikki kytät siitä läheltä ja... kopteri ei pääse meinaa sillan alle. Ja sille ei oo sitä näköyhteyttä sitten. Kauhee sakki tulee meikäläisen perässä. Toivottavasti tästä ei lopu löpä kesken tästä mun autostani. Wow, nyt lentää! Hei!
La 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 la. Ei hitto, tää menee kyllä siihen, että ne nappaa mut varmaan. Tästä ne vaan tuhoo meikäläisen auton. Mä lähden nyt viihti tulla sillä pikkuautolla siihen isottelemaan. Ei, tää vaikuttaa hyvin huonolta. Mene pois! Nyt pitäis käyttää semmoista koodia, että lähtee kaikki kytät pois. Hittu, tästä loppuu tie kesken. Tää menee Beatsille, mä en halua nyt tällä kertaa sinne. Minä näin tie pois. Pois tieltä. Mennään tän radan alla, niin ehkä toi kopteri ei huomaa meitä. No turha. Turha varmaan sellaisesta unelmoida. Oh my god, ei näy mitään! Mene pois! Mene! Perkulee. Ei vauhtia nyt siihen autoon. Mene kovempaa. Käännä sinne. Jotta, eikä! Ui paska, nyt on paska. No miten tota kääntää tota? No mitä ittoa pitää mennä väärältä puolelta sisään? Tule nyt mukaan, tule nyt sisään! Äkkiä nyt sisään! Ylös siitä! Ei jumalauta, tuu sä sieltä! Oi paskaa! Siitä lähti ensimmäinen sälli ja älä sä rupee siinä yhtään isottelemaan näin. Näin saatiin nää ensimmäiset sällit jälleen kerran alas ja sitten ei muuta kuin lähetään riehumaan niille muille kytille tästä nää. Ho. Missä ne kytät on? Sitä ovesta ne tulee. Dun dun dun. Tuttista keikkaa. No piti osut sä siihen! Ammu! Näin siinä käy, kun rupee meikäläiselle riehupaisten... No enää minä nyt sua jäätä, kävi hakee vaan kudit tosta noin. Tuntuu nyt vähän siltä, että meikäläinen ei kyllä tällä kerralla pääse mihinkään, kun helaa nää helvotun päälle tässä vaiheessa elämään. Tuolla ei oo ketään, hyvä. Saadaan tosta kutei taas lisää. Sitten ei muuta kuin ylös. Oi hitto, kun oli väärä tälle. Let's go! Ei perkele! Mene nyt sinne suojaan! Hitto viekö. Osaatko mennä sinne oikein? Siis tää on niin ärsyttävä tää. Miten tää liikkuu tää sälli? Siihen nyt meet. Oota siinä hyvin. Osu! Ole nyt hiljaa, äläkä juokse sinne ihan hölmösti. Mene seuraava sälli jo. Siellä. Vai te täältä ei millään osu kyllä tohon. No niin. Nostapa se näytti naamassa. No. Kuole nyt. Stick with me. Mä en osaa mitään tehdä yksin. Mä tarvitsen sua niin paljon. Niko. No hitto. Tulee nyt sieltä. No mihin sä nyt oikein tähtäät? Ammu siihen mihin ammut. No. Skarararam. Noniin. Oh. Tuli ikävästi. No vieläkö toi yksi sälli jo tulla hengissä? No ammu. Joku kesti äsken kauan ennen kuin se niinku reagoisi. Noniin. Hyvä. Noi sällit on kuolleita. Meikäläisellä on täydet helat. Mitä kun tää juoksee siis miten sattuu? Mä yritän kerätä täällä näitä aseita. Niin tää vetää tuolla isossa kaaressaan. Pitääkö tässä nyt mennä tälle ihan chillisti vaan? Menen nyt alas.
some pace on, Pam. We ghosting through here. You wanna start rolling with me? Drive me back to my crib in Northwood on X. Alright, no hitto, otat sä sen aseen sieltä. Hitto kun tää kyykkäilee täällä, kun vitsi jotain kyykkypaskaa tehdessä. Ei täältä varmaan pääse mitään muuta kautta pialle kuin täältä näin pääoven kautta vaan. Tästä näin alas. Siitä saadaan haulikko messi, aivan mahtavaa. Yes, yes. Mitä nyt riahut siinä hyvä sälle? Nousehan nyt ylös siitä kyykkyilmästä, noin. Tonne ei tietenkään pääse tonne mestaan. Mulla oli pari sälliä vielä, muistaakseni. Missä te ootte? Noniin. Näin. Vieläkö niitä on jossain? Ja rohkeasti vaan kaikki tänne. Timppa sitä antaa kyllä luotia ihan jokaiselle. Noniin, ollaan menossa pihalle tästä. Matto putuaa! Siellä on Jasale joku penaamassa tossa ovella. No avaat se ove. Okei, meillä on tällä kertaa tällainen auto tarjolla. Otetaan sitten tää. Helvatun äkkiä karkuun. Yritetään olla telottamatta ketään. Ai tässä vaiheessa ei olekaan nyt mitään isoa kyttälaumaa perässä, niin kuin meillä oli viimeksi. Oli varmaan kun ammuskeltiin siinä kauheasti. Mitä kyttiä siinä lopussa? Ei perkule! Mitä hittoa! No toi oli kyllä upea. Toi oli upea. Selvittiin sitä niin hienosti. Menkää pois tieltä. Piti hypätä siihen eteen. Näin, kato, päästiin karkuun. Ui, hitto, ei päässyt siitä läpi. Voi hitto, oli kyllä hieno. Mä laskin vähän silleen, että se olisi mennyt siitä välistä, mutta ei sitten mennytkään. Oltiinko tänne menossa vai minne oltiin äsken? Missä on keltuainen? Uffu! Apua! Cars on fire! Ulos sieltä, äijä! Ulos! Juokse! Voi perkele! Voi jumalaude! Miksei se tajunnut lähteä sieltä pois? Koko tehtävä alusta. Ei helvattu. Tää jäi nyt tähän. Nyt kyllä. Ja sitten mua syytetään vielä kaikesta, niin tulee miljoona chillona helikopteria ja kaikkea päälle. Siis mitä hittoa mä muka teen? Siis mä lähdin vaan pois palavasta autosta. Ja sitten mua syytetään. Ei perkele. Menkää nyt. Peette riahumaan siinä tolla tavalla meikäläisiä. No mitä se Elisabetti soittaa nyt kesken kaiken? Joo, se on nyt vähän kuollut. Juokse nyt, piti se juosta. Joo, kiitos. Sit vaan äkkiä karkuun, kiitos. Ei kyllä kauheen vaavasti mene. Ei ollenkaan. Miten ne rupes mulle tolleen riekkumaan? No, meitsi kävelee tässä rauhassa, lähen karkuun. Tuu messakes tulloo. Jai, joku ammuskelee meikäläistä jostain suunnasta. No juokse nyt kovempaa, siis oikeesti. Tässä on aikaa jäädä odottelemaan. Kai helvattu mua ja ampuu. Kops, siellähän saa. Enkää pois. Mene pois sinä evil-kopteri. En näe itseänikään. Minne luulet meneväsi, Nikopellik? Me ammumme sinut ihan tuusan nuuskaksi. Me ollaan kyttiä. Tappa siitä se auto, niin päästään tästä jatkamaan matkaa. Äkkiä nyt ylös! Ei kun eteenpäin piti sanomani. Vaan mennään nopeasti tästä karkuun. Hitto. Se kopteriko mua tylyttää tuolta ylhäältä? Hitto kun ärsyttää noin kopterit. No mitä hittoa, nyt mun pelikin rupes jo jumittaa. Ei kyllä kauheen vahvasti. Mitä toikin hyppää tulee melkein tonne eteen, kun meikäläinen ajaa täällä ihan täpöllä. Ai joo, meikäläisellä on vissiin niinku rengaspaskana. No niinpä tietenkin on. Rengaspaskana! Hmm.
Mennään nyt sinne! Mene! Voi jumalaude! Perkuleen. No mitä hittoa sieltä tulee kiittautoi? Oi hitto spoti! Häjää! Hitto! Ei!